Moi ja tervetuloa tälle kanavalle. Tässä mä esittelen nyt ensimmäisenä meidän toisen koiran, eli Vailin. Ja sen nimi on siis Vail. Se on 3-vuotias poikakoira, uros. Ja se on tosi leikkisä. Se tykkää paljon syödä. Ja se on tosi sosiaalinen koira. Että se niin kun aina on valmiina leikkeihin. Ja se on myös tosi semmonen hupsu ja hassu. Ja se on tosi paljon kaikkea outoja tapoja. Mutta se on tällainen vaavi. Tämmönen tosi leikkisä. Kyllä se osaa olla rauhallinenkin välillä, mutta yleensä se on semmonen ADHD-hulivili. Sanotko sä moi kameralle? Sanotko? Kato tänne. Ja jos teillä on jotain kysyttävää Vailista, niin kommentoikaa alas. Tässä on sitten meidän toinen koira Rot. Se taas on tosi rauhallinen ja semmonen niin kuin kiltti ja sellainen. Mikä se on ihan ylivalottunut tää kamera, mutta se on tällainen. Ja Rot ja Vail on siis niin kuin veljeksiä ja Rotkin on 3-vuotias. Mä en ole varma, onko ne syntynyt samana päivänä kai. Mutta miksi tää on näin ylivalottunut? Noin, nyt se on normaali. Ja mitä mä nyt vielä kertoisin Rotista? Se on tämmönen jauhallinen. Niin, sanot säkin sun terveiset kameralle. Ja jos teillä on kans Rotista jotain kysyttävää, niin voitte kans kommentoida tonne alas, niin mä vastaan sitten jollain videolla. Kiitos kun olit mukana videolla. Kiitos myös Vailille. Oli kivaa. Joo.